Tervetuloa seuraamaan Sipan jatkepäivän ensimmäistä jaksoa. Ideanahan mulla on tässä se, että tykkään tätä YouTubesta kaikkia autorassauspätkiä. Ja ajattelin nyt sitten itse koittaa tehdä kans muutama pätkä ihmisen katsotaksi YouTubeen. Saadaanhan tämä sitten samalla kaksi jaksoa, eli ensimmäinen ja viimeinen, mutta katsotaan miten menee. Hommat ajattelin ajattaa tämmöisellä pienellä turvotusprojektilla. Eli tuohon veljen E30 olisi tarvittu sellainen Kiinan turvopisteen paikalle. Auto on varmasti vaihdettu M50 ja M52 moottorien osista kasattu oma valmiste moottori. Koko auto on rakennettu vähän sillä ajatuksella, että se tulee jossain välissä turpottamaan. Eli moottoriohjauksenakin on valmiiksi tuollainen plug and play megasquirt, bensajärjestelmä on paranneltu ja jarrutin alusta jaksaa ottaa vastaan isomman tehon. Taka-akselina esimerkiksi on E34-525 taka-akselisto ja jarrun on E36 ja E34 isommat jarrut. E30 on ikinä saanut edes noin ison jarruja, mitä siinä nyt paikallaan. Kone on periaatteessa täysin vakio, niin vakikotoneen itse tehty rakennus pystyy olemaan. Eli mitään järjettömiä tehoja siitä ei lähde hakemaan. Jos joku 300-400 hevosvoimaa saadaan, niin se on ihan sopiva. Ihan mielenkiintoista nähdä, että kumpi antaa periksi, tuommoinen halpa Kiinan turvo vai vakiomoottori. Tai siinä, mistä hän oli lämpimään hoitetaan homma. Tässäpä olisi tämä meidän potilas sitten. Vuoden 85 vuosimalli oleva 36 E30. Alkuperäinen Suomi-auto. Ja sen kyllä huomaa. Melkoiset ruostehommathan tähän on jo aikaisemmin tehty, eli niistä ei tarvitse aloittaa. Tai oikeastaan tämä oli jo ihan paalivalmis auto. Vaikka tämä olikin paalivalmis auto, niin me tämän muutaman talven aikana korjattiin. Ja viime kesänä päästiin ajamaankin tällä uudella tekniikalla korjatulla korilla. Hyvin ihan tuotullisesti kulkeva tekniikka pelasi, mutta... Niin kuin näkyy, tässä on jo projektia vähän aloitettu, eli konepöltö on poistettu ja keula on purettu. Ja täällä on väliäähdyttimelle tehty valmiit kiinnitykset. Suurin piirtein tuohon noin. Suunnitelmissa olisi, että turpaa selettäisiin jonnekin tuonne poistetun pissapojasäiliön tilalle ja tänkärin puolen valon alta kiertää ahtoputki väliäähdyttimelle ja toisen puolen, kuskin puolen valon alta kiertää sitten ahtoputki koneelle. Ensimmäiseksi olisi tarkoitus tehdä turpolle öljyn lähtö sekä öljyn paluu. Näitä varten täytyy päästä käsiksi öljysorten jalkaa sekä moottorin etukoppaan. Jotta niihin päästäisiin käsiksi, on edessä jonkun verran purkamista, joten pistämään musiikki soimaan opetetaan vähän hommia, ettei käy aivan tylsäksi. We'll be right back.
Niin, olisihan tuolla lohkun kyljessä ollut pultti, josta saa nesteet laskettua hallitustikin. Tai nehän minä sitä muistan. Meillä on tarkoitus pistää tällainen IB:stä hommattu halpis Kiinan kopio. Teholukimia ja tälle luvataan kovemmin 400 hevosvoimaa ja tämän mallin numerotaan V30 GT. Mutta tutustaan tämän siirron enemmän vaikka seuraavassa jaksossa. Lisäksi meillä on hommattuna jo pakosarjaa varten laipat, jotenka pakosarjan teosta on luvassa myös oma jaksonsa.